Mitäs meillä on inventorissa, mitä voisi myydä? Scatter pistol. Mitä? Se oli 150 se maksu. Ja meillä on tommonen 100 arvoinen pistooli tuolla. Joo, tähän kääntyy ihan hyvin. Mä meinaan muistan, että mä en olisi myynyt tuota pistoolia, mutta en mä tiedä, ehkä se sit tupsahdi meillä uudestaan jostain. En tiedä, ehkä mä otin sieltä ja vastustan, katsotaan se kumminkin. Sell. No niin, nyt meillä on 150. Nyt me päästään oikein se painkilleri ja sit seivataan siihen kohtaan ja yritetään sijasti uudestaan, että voitetaan se. Ja sit me pitäis saada 500 kultaa ja aarrekartta, ja kun me haetaan se aarrekartta, me pitäis päästä piraatiksi. Ainakin luulisin. Koska tuolla challengeissa luki se. Mikäs tosa oli? Ei ollutko mitään. Great. Of course. No niin, seivataan tähän sitten. No niin. I'm ready. Okay, I'm ready. All right, let's drink for the map. Oh, you can hardly wait to lose, can you? No niin. Let's go. Better luck next time, mate. Jaha, okei. Okay. No katsotaan. I knew you. I'll be taking my winnings now. Lord game. Joo, luodataas toi tosta. Koitetaan uusiksi sijaan, että voitetaan. Se on kumminkin näin helppoa, voi seivata aina väliin. Joo, no niin. Okay, I'm ready. No niin, all right, let's drink for the map. Keskittyy. Oh, you can hardly wait to lose, can you? Let's go. No niin. Nice one. Yes. Voitettiin se. You win. I'll be having my map then. I must be losing my touch. A deal's a deal. Here you go. And my stakes back? Oh, aye, right you are. You fight as well as you drink, and you'll be welcome aboard. Keräs kattoo, jos mitä taas toi kapteeni nyt sit niinku. Meidän, tai tavallaan hyväksymään meidät kannelle. What's it gonna be? Will you have me aboard? Well, now let me think. You're not afraid of getting stuck. Then there's the matter. Free. Don't. No. Still, we'll be around for a while. Jaha. Eli mä täytyy varmaan se kartta vielä hakea. Joo. Nyt me saatiin mappi. Ja missä täällä on Rusty? Hea, nyt me saadaan travellattua tälleen mukavasti. Mitäs täällä on muka Rusty? Kun tossa toi quest provider Largo. Katotaas tosta nyt nopeammin. No niin. Tuolla. Jaha, se mites me sinne päästään? Kiipeämällä sitten varmaan. Joo, mennään nyt sitten hakee se aarre. Jepulis. Mä veikkaan, että sieltä tulee aika paljon rahaa.
pitäisikö tuollakin tsekkaa, onko täällä mitään. Chesti, no niin. Get away with you. Jaa, toi oli sen talo. Okei, eli tuolta, mihin mä nyt osoitan hiirellä, sieltä pääsee niin kuin jonkin luolastoon. Cool. Tänne täytyy kai sit varmaan mennä sinne. Jep. Mennään sitten sieltä. Sieltä sinne pääsee varmaan sitten. Ja sit me päästään fast travelaamaan tämän mapin avulla takaisin tonne meidän paikkaan. Täydellistä. Nyt ei sit tarvitse enää noita välimatkoja kanssa kipata, kun meillä on toi kartta. Eli pitäis päästä tonne alas jotenkin. Täältä me sinne alas päästään. Olisiko tuolla chestis mitään? Empty. Eli täältä me nyt sitten kierretään sinne alas. Ja sieltä sitten sinne paikka. Ja tossa vaiheessa se seivas pelinkin, niin... Joo. Jep, tuolta. Täältä päästään sinne ja hoidetaan heltit sitten täysiin pisteisiin, kun päästään sinne. Tavoitaan sitten asiassa tässä syödä jotain nyt. Noin. Ja tuolla on noita apinoita. Katsotaan, päästään niiltä kävelemään tästä ohi. Seivataanpa tähän kohtaan. Onaka raka. Go like the hummingbird. No niin, ne hakkaa niitä. Saatiin Pethin treasure mappi kanssa. Seivataan tuohon sitten jälleen kerran. Joo, täältä varmaan löytyy jotain. Ruby ring. Jos me täältä päästäis tota... Mä olin täällä kyllä ennenkin, mutta täällä oli semmosia tyhmiä, just tommosia otuksia. Come on.
äkkiä kyllä nyt syödään tosta jotain. Äkkiä pois. Niin. Ja avataas tämä tästä. Tästä alkoi tulla aika jännittävää. Täältä nyt pääsis.
siinä, kun siinä ulkona oli se arkku. Mutta kun se ei ollut kyllä minun arkku, tai se mitä mä eteen, että... Se on ihan varma. Että mistähän se oli sinne ilmestynyt. Jospa mä käyn katsomassa täällä, että onko se siellä vielä. Onhan se siinä. No niin. Löydettiin eka aare tosta tosiaan. Kuinka kauan tuossa mahtaa mennä, että se kaipaa? Seivataan tähän ja katsotaan, jos käytäis viemässä se idoli sinne paikkaan. Jos se Guardian ei tulisi sieltä, tai jos se tulee, niin koitetaan hoidella se. Otetaan toi pois tuolta. Otetaan se mukaan.